Sano muikku. En sano mitään. Miks et sano? Mitä eks? Onks sun vielä vanhoja kuvia, mitä sä joskus otit? Onhan mulla, totta kai mulla on tollasesta herttasesta söpöstä tyttelistä. Onks sun se, kun muukin tässä se sun joku nimi vai mikä se on? Mulla on se musta paita, mikä aukes kokonaan. En mä muista. Et sä muista? Laitetaanko se Facebook? Ei vitus. Miksei? Mulla onkin joku pasia niin se oli hieno. Niin on. Mä en tiedä vaan, onks mä niitä. On mulla se kuva jossain saatu. Tää? Se on hieno. Noni. Pelaa nyt. Näytä mallia. Näytä mallia. Ei, koska vähän noloa, kun en mä osaa pelaa. Niin, mut kun sä rupeet nyt harjoittelemaan. Sulla on tässä nyt päivä aikaa. Mä paina nappulaa vasta silloin, kun se saatanan pallo tulee. No just. Sun älä laita taas. Yhtä aikaa. Sun neuvot taas. Tunnin jumalauta kattomaan. Ei, sä kuvasit. Älä tiputa. No ihan heti. Siis eihän sit koko ajan tarvitse painaa. Sä voit vaikka tehdä tolle. Harjoittelet. Tää on vähän kauhellaan tää peli, niin kuin nyt se saatana kusee. Näetkö miten kallellaan? Älä. No sehän pelottaa ikuisuuden. Ai mitä? No kun sä osaat pelaa. No sun pitää harjoitella. Me tehdään sellainen 3 minuutin video, kun sä tarttuu. Kyllähän tässä säkääkin aika paljon. Nyt mä tein mokan saatan, kun tää on kallellaan. Nyt se kusi niin kuin näet. Noni, sun vuoro. En. Pelaa nyt. En osaa. Harjoittele.